Moro moro! Elikkäs vetaistaanpas tällainen kauden 2020 ensimmäinen video. Testailen tässä samalla uutta äänityslaitteistoa. Tuli hommattua tuommoinen Roden haulikkomikki. Se on tässä nyt testissä. Tämä video kuvataan puhelimella. Ja yritetään tästä nyt ottaa oppia, että miten tuota ääntä saisi samalla parannettua. Sekä muuta hauskaa pientä kivaa. Mutta siirrytäänpä nyt sitten itse asiaan. Elikkäs, nimeni on Tommi Luukinen. PDGA numero 95911. Seura, jota edustan, on Rovaniemeltä Rovaniemen Rolffarit. Ja kotiratana toimii Toramon Frisbee Golf-rata sekä jonkun verran tulee kuljettua Ounasvaaran Frisbee Golf-radalla, joka on taas erilainen kuin Toramo, niin saa harjoitella vähän erilaisia heittoja. Samalla tässä tulee In the Back-video, koska sellainen on vielä jäänyt tekemättä. Mutta se tulee vasta sitten ihan tässä videon loppuosassa, eli alkuosassa keskitytään siihen, että mitä on tarkoitus tehdä kaudella 2020. Lähdetäänpä siitä liikkeelle. Eli kausi 2020 tulee olemaan täysin erilainen kausi kuin aikaisempina vuosina. Siihen on syynä se, että minulla on tällä hetkellä jo perheessä 2 lasta ja kesäkuussa syntyy 3. Eli oma ajankäyttö tulee keskittymään enemmän tietenkin omaan perheeseen. Ja kauden yhtenä tavoitteena onkin se, että miten saa yhdistettyä harjoittelun sekä perheen yhteen. Tässä talvikauden aikana on tullut treenattua uutta puttityyliä. Aikaisemmin puttasin ihan puhtaasti pusputilla, mutta nyt on tarkoituksena hakea sellainen hybridi spinputin ja pusputin välistä. Se on alkanut pikkuhiljaa luonnistumaan. Suunta on vielä hukassa, voima on vielä hukassa, mutta kesää kohti tässä ehtii vielä reenata jonkun verran. Sitten muutenkin omat harjoittelumetodit tulee olemaan vähän erilaisia kuin aikaisempina vuosina. Eli tosiaan tuon perheellisäyksen myötä omat ratakierrokset tulee vähenemään merkittävästi. Eli pitää keskittyä tällaiseen niin sanottuun omatoimiharjoitteluun kotona, puttireeniä. Sitten rakennan itselle semmosen 1,25 x 2,5 metrisen tee-alustan filmivanerille, siihen ruohomatto päälle. Ja tuossa lähistöllä missä asustelen, niin on tommonen hiekkamonttu, niin otan peräkärrylle tämän kyseisen tiimattoalustan ja siellä pystyy sitten distansseja reenailemaan mielin määrin. Ja samalla kun tässä nyt on kaikkia muutakin muutosta tehnyt, niin olen vihdoin ja viimein aloittanut tämmöisen, mitenköhän semmoisen, ei elämäntaparemontti, mutta kuitenkin tällaisen oman vartalon kuntoon laittaminen. Eli lihaskuntoa on alettu tekemään kotona, liikkuvuusharjoituksia, venyttelyä ynnä muuta tämmöistä. Ja siihen samaan minä olen saanut jopa yhdistettyä sen, että minä touhuan tämänhetkisten lasten kanssa ja jahka tuo vauveli sitten syntyy kesäkuun alkuun, niin tarkoitus on jonkunnäköistä vauvajumppaakin yrittää. Eli ideana on tälle vuodelle se, että yhdistää sekä frisbeegolfin että kotiarjen. Lisäksi kausi 2020 tulee olemaan uusien kiekkojen opiskelua aika paljon. Viime kesällä vaihoin täysin päkin sisällön. Osa kiekosta oli entuudestaan tuttuja, mitä tuli reppuun mukaan. Osa täysin uusia, niihin ehti vähän totutella jo. Ja sitten oman heittotyylin kehittäminen on myös osana tätä kauden 2020 tavoitteita. Eli tämmöisiä kilpailullisia tavoitteita ei hirveän paljon tule olemaan. Suurin osa kauden kilpailuista tulee keskittymään pääsääntöisesti ennen tulevan lapsen syntymää. Ensimmäisenä niistä olisi tarkoitus lähteä maaliskuussa
Poketikka Winter Time Openiin Ouluun. Toinen kisa, mihin olisi tarkoitus lähteä, oli Toppila AM-kisat. Ja sitten tietenkin Naamivaaraan pitää lähteä ehdottomasti vielä kisailemaan kertaalleen ennen lapsen syntymää. Naamivaara on niin upea rata, että siellä on kiva käydä, vaikka tulokset onkin ollut vähän mitä sattuu aina siellä, mutta joka kerta sinne pitää lähteä itseään haastamaan. Sitten loppukesästä toiveena on paikallisia kisoja, mikäli järjestyy, niin toivottavasti Rollo Open järjestyy ja Scandic Open, mahtavia kisoja, molemmat, niin niihin päästään mukaan. Ja sitten vielä jos syksyllä järjestyy Ylläsruska Open, niin se on semmoinen kisa, mihin haluaa lähteä mukaan. Olen ollut sitä aputeiden järjestelemässä ja kisailemassa ja on niin upeat puitteet, että sinne on pakko päässä. Että siinä oikeastaan 6-7 kisaa, jos pääsee tässä kevään ja kesän aikana käymään, niin alkaa olla aika maksimeissa. Lisäksi toiveena on itsellä, että ehtisin olla paremmin mukana tänä vuonna sellaisen kuin Do Good Feel Good toiminnan parissa. Viime vuonna ehdin käydä kertaalleen avustamassa ja muuten yritin ehtiä tukea toimintaa. Tänä vuonna olisi tarkoitus ainakin 2-3 kertaa päässä kaveriksi pojille. Jätkät tekee tosi hienoa työtä. Keräs todella hyvän rahapotin hyvän tekeväisyyteen ja tämäkin vuosi pojilla on lähtenyt todella mahtavasti liikkeelle ja iso hatunnosto heille siitä. Mutta siinäpä se oikeastaan tärkeimmät tuohon kauteen 2020, mitä oli tarkoitus touhuilla. Eli keskitytään enemmän siihen, niin kuin lyhyesti keskitytään enemmän siihen, että yhdistetään kotiolot sekä lajiharjoittelun kotona. Vähemmän keskityn siihen, että kuljen ympäri Suomia kisoja tai ympäri Lappia, Pohjois-Suomia, missä nyt ehtis kulkeakaan. Ja yritän kehittää omaa peliä tulevaisuutta varten. Opiskellaan uudet kiekot paremmin. Mahdollisesti osa kiekosta vielä tulee vaihtumaankin, koska sen verran kuitenkin uutta tavaraa on tullut markkinoille. Ja sitten vielä osa on itsellä vähän tuntemattomia päin, mitä ei ole ehtinyt testata oikein kunnolla, kun meillä on kuitenkin täällä Rovaniemellä 1,2 metriä lunta, niin ei tulla hirveästi lähdetä distancereeniä vetelemään ja heittelemään pitkää siivua. Sitten kun lumet sulaa, niin pääsee näihinkin kiekkoihin paremmin käsiksi. Mutta nyt hypätään sitten tähän In the Back-osioon. Eli reppuna on E3. Tämä on oikeastaan semmonen reppu, mihin ihastuin saman tien, kun selkään ensimmäisen kerran testasin. Vetää älyttömän hyvin tavaraa. Ja itse kun on vähän semmonen hamstraaja, niin jopa pikkusen liikakin tavaraa välillä. Että tuonne kun lähtee ylämäkiä ja alamäkiä kävelemään, niin kyllä se alkaa välillä se paino tuntumaan jo liialta. Että vois vähän alkaa miettimään kesken kauan sitten, että jos tuon uuden latitulen Core Pro Packin hommaa kuulette, se on vähän pienempi, mutta silti siihen mahtuu kiekkoja ihan riittävä määrä, niin se voisi olla semmonen, minkä tulee vielä hankittua, mutta tähän keskitytään nyt tässä vaiheessa. Eli tosiaan pakina E3. Tietenkin pakista pitää löytyä aina sateenvarjo. Suomen kesä on kuuma ja kuiva. Juomapulloa. Ja sitten vielä tietenkin vähän pyyhkettä. Saa pidettyä kiekkoa kuivana. Käsiä kuivana. Lisää pyyhettä. Pitää roikkua matkassa. Ja luonnollisesti jokaisella pitää löytyä aina sääntökirja kaiken varata mukaan. Tämä nyt on vähän vanha ja ränsistynyt, mutta pitää hankkia uusi semmoinen. Lisäksi aina pitää olla nessuja mukana sekä kinesioteippiä. Ja kun kinesioteipin puolelle päästiin, niin sitten haetaan vielä lisäksi laastareita. Ehdottomasti. Aina pitää olla laastareita mukana, koskaan ei tiedä. Tämäkin laatikko on täytetty varmaan jo 1,5 kertaa. Eikä tämä ei paina niin paljon, etteikö tämä kannattaisi pitää matkassa. Kylmäspreitä olen miettinyt, että semmoisen pikkupullon voisi vielä laittaa tänne, mutta se on vielä tulematta.
Sitten on vielä lisäksi sadesuoja. Normaalisti on pari kynääkin matkassa, mutta ne on näköjään mä nyt unohtunut repusta pois. Mutta ne kuuluu niin kuin vakiokalustukseen. Sitten metallinen ylätasku jäi. No yleensä täällä nyt ei ole kuin pari markkeria varalta matkassa. Ihan sen takia, että sinne mahtuu pikkusen evästä, hiukopolaa, mahdollisesti ylimääräistä vaatetta. Jos on semmonen, että vaihtelee keli, aamulla saattaa olla kylmä, iltapäivällä kuuma tai sitten saattaa läkästämään vettä, niin on mukava olla pikkusen varaa, että sinne mahtuu ylimääräistä tavaraa. Sitten toisekseen, kun tämä on tarpeeksi tyhjä, niin jos tosiaan aamulla on kylmä, on takkia niskassa, niin päivällä pystyy heittämään takin tänne sisään matkaan sitten. Näin, siinä pääsi suurin piirtein tykötarpeista oli. Siirrytään sitten taas tässä kiekko-osioon. Niin sanotusti puttiputtereina toimii softipureet. Niitä on yleensä pari kappaletta. Toinen pikkusen flatimpi, toinen ottanut vähän osumaa. Ihan sen takia, että pystyy myös käyttämään tietyn tyyppisissä lyhyissä heitoissa vähän ränsistyneempää pureja semmoisena flippaavana putterina. Sitten siirrytään enemmän heittoputteriosioon. Niitäkin löytyy vähän lisää pureena. Cold Pure sekä 10-vuotis pure, mikä tuli viime vuonna. Ja aivan mahtavia kamppeita. Coldin on semmonen, että sen pistää pikkuhyssästä, niin kääntää sopivasti ainakin itellä kohtuu flatiksi. Tai jos flattina heittää, niin se kääntää sopivasti ylittä ja sen jälkeen vaan liitää. Taas tämä versio toimii älyttömän hyvin suorana heittoputterina. Pitää annetun kuluman aika tasan tarkkaan semmoinen, että jos kääntää vähänkään annukalle, niin se kyllä sitten menee tasan tarkkaan siinä kulumassa siihen suuntaan mihin haluaa. Toki jos laittaa ihan reilusti poweria taakse, niin kääntäähän se ylitte. Niin kuin melkein mikä tahansa putteri. Paitsi sitten vippi kannel. Tämä kestää enemmän ja vähemmän sitten taas vetoa. Ja tässä on taas semmonen mukava pieni ominaisuus, että siitä löytyy se kunnon fade lopuksi. Niin se toimii taas sitten pikku kämmenlähäreihin tai semmoisiin putteriheittoihin, että pitää tietää, että se kestää vetoa enemmän. Lisäksi, no justi se, onko se nyt putteri vai midrange kiekko, se nyt on siinä rajoilla. Itse olen piettänyt enemmän justisia midarikiekkona, mutta se joka ei justisea tunne, niin kannattaa ehdottomasti kokeilla. On muuten semmonen kiekko, että jos oot pulassa, niin pääset pois. Älyttömän hyvä kaiken näköisiin jyrkkiin feidiheittoihin, mihin tarvitteepi. Tosiaan jos joudut mettäsä mörriin, niin jos et millään muulla pääse pois, niin ei muuta kuin justi se kouraa ja sitten on päivä pelastettu. Jatketaan midarilinjalla. Otto Fuse alivakaana midarina. Tietynlaisiin mettäpilliväyliin oikeastaan. Silloin kun ei tarvi ihan kuitenkaan mennä vielä väylikseen, että lyhyempi heitto riittää, Otto Fuse on se, minkä tulee valittua. No, sitten on taas Iimäki Truutti. Lucidilla en ole oikeastaan montaa heittoa vielä heittänyt, mutta on niin paljon hyvää kuullut tästä, että hyppäs päkiin matkaan. Kesän testit kertoo sitten enemmän, että tuleeko tämä pysymään siinä. Toiveena on, että se on pikkusen fusea vakaampi, että tavallaan löytyy se alivakaa ja vakaa kohtuusuoralentoinen midari. Ja sitten hypätään tämänhetkiseen väyliksiin niin sanotusti. Niitähän sitten riittää. Elikkä niin sanotusti alivakaana pidetään yhtä riveriä matkassa. Silloin kun tiedän, että kiekon ei tarvitse alkaa feidaamaan hirveämmin takaisin, esimerkiksi jonnekin oikealle mutkan taakse, kun pitää lähteä heittämään ja kämmentää ei osaa sinne heittää, niin ei muuta kuin paiskaa menemään riveriä
pikku Anheuserissa, niin sinnepä se lähtee liitämään. Tai sitten jos heittää riittävän lujaa flättinä, niin se kääntää sopivasti ylitteen. Ja oikeastaan Päkin suosikki väylis Explorer 3 eri versiona. Hakattu opto. Pikkusen vakaampi kuin tuo Riveri, mutta näistä 3 Explorerista oikeastaan mennyt alivakaimmaksi. Sitten on Opto X, on mukavan vakaa, ja Snowline, en tiedä onko jopa pikkusen vakaampi kuin tuo Opto X, mutta ei ole vielä päässyt testaamaan näitä, ne on sen verran tuorota kiekkoja. Ja Snowline, kun tänne metrihanke ei kannata paljon heitellä. Sitten siirrytään niin sanottuun kikka kakkosväylikseen, eli Fury. Tämä on taas sitten semmonen, että jos halutaan oikeasti kikkailla hysseflipin kanssa, että pitää saada hyssästä kääntymään flatiksi ja vielä siitä yli, niin tämä on semmoisen. Jos on oikein ahas kapeikko ränni, tai pitää päässä mutkan taakse saada tämä suorastettua, niin ei muuta kuin kiekon siipi kello 7 ja heittämään vasemmalle kääntymään mutkan taakse, että kiekko lähtee suoraan, niin siihen tämä on. Ja rollerikiekkona toimii kans. Sitten hypätään vähän enemmän pikkuhiljaa tuonne kontrollin puolelle. No, osa saattaa ottaa fairwaynäkin, mutta itse tykkään sanoa näitä kohta control driveriksi, koska aletaan liikkua 10-nopeuden lähellä. Uutena mikä tulee Päkiin on Convicti. Tämä ei ole vielä hirveästi tuulitestejä saanut, että miten tämä tuulen kanssa reagoi, mutta itselle oli semmoinen mukavan suora, ei aivan älyttömän pitkälle liitävä. Kuitenkin semmoisella mukavalla loppufeidillä. Sitten ensimmäinen kiekko, mikä tuli oikeastaan merkinvaihdon jälkeen Päkiin, Opto Saintti. On just semmonen sopivan alivakaa, pikkuhyssästä kun menee flatiksi, niin sen jälkeen liidetään ja pitkälle. Monta väylää Toramon frisbeegolfraalla, mitä aikaisemmin ei ole saanut edes mukille, niin tuli tempastua jopa ihan pitkäksi, 10-15 metriä, eli tämä liitää kyllä kuin lintu taivaalla niin sanotusti. Pikkusen vakaampi versio tuosta Saintista, Opto X:nä Saint Pro. Tämä on vielä vähän kans testin alla, uusia kiekkoja. Muutama heiton näihin syksyllä heitellä. Tällä tuntuu pikkusen vakaammalta kuin mitä perussaintti, mutta ensi kesä tulee kertomaan paljon enemmän. Sitten täysin uutena kiekkona itselle Vandal Trilogy Challenge kiekko viime vuodelta. Jos arvot pitää paikkaansa, niin tulee kilpailemaan Saintin kanssa paikasta Päkissä. Tällä hetkellä on molemmat vielä Päkissä ennen kuin ehtii testata kunnolla, mutta aika näyttää, että kumpi noista sitten jää vai jääkö molemmat. Sitten vähän vakaampaa versiota. Itse kyllä sanoisin, että tämä on kohta kans control driveri ennemmin kuin fairway, mutta tämä on nimetty latilla fairwayksi, niin sanotaan, että tämä on fairway. Opto Pioneeri, vakaa kiekko, ei pitkälle liitävä ja tosi jyrkällä loppufeidillä. Flatti kuin mikä. Ja oikeastaan ainut kiekko melkein Päkistä, mitä minä heitän kämmenelle. Silloin kun pitää tulta enemmän voimaa. En ole mikään kämmen ekspertti, se on myös yksi semmonen, mitä tulee varmaan kesällä reenattua enemmän, mutta tuo on kuitenkin semmonen, mikä toimii. Sitten kiekko, mihin minä ihastuin viime vuonna, on musketti. Sopivasti pikkusen kääntää ylikkötempaseipi semmoisella 90 pinnan powerilla. Ja silloin minä heittelen tuonne jonnekin satkun pintaan 110 metriin, niin pikku kiva nässän tekee ilmassa. Trilogy Challenge-versio oli ainakin itselle silloin kun testasin niin alivakaa ja kippasi aivan liikaa ylitte. Niin tämä stokkistämpillä oleva Opto, niin tämä oli iso parannus siihen, että siihen malliin. Sitten toinen versio musketista, niin tämä on paljon vakaampi kuin tuo stokkiversio. Eli tälle uskaltaa pikkusen laittaa jo annukkaakin.
Ja tämä silti jaksaa vääntää vielä takaisin, ainakin minun heittokäillä. Toki jos on kovempi lapainen, niin ei välttämättä silloinkaan kestä, mutta sen saa jokainen melkein sitten itse testata. Ja sitten viimeiset, mitä pakista löytyy, uutena testattavana on Kriminaali. Tämä, mitä olen ymmärtänyt, niin on oikeastaan semmoisiin aivan pommituuliin oleva kiekko. Tämä ei pitäisi kipata yli, ei sitten missään vaiheessa. Ja tämä on vähän niin kuin semmoinen kaikenvaran vakuutus, että jos ei mitään muuta keksi, niin sitten heittää tätä Kriminaalia. Ei ole mikään pitkäliitoinen kiekko, ainakaan mulle. Ja saa pistää melkoisen antsan, että suostuu kippaamaan yli. Rolleriksi en ole saanut tätä oikeastaan niin kuin normiantsalla en sitten kertaakaan. Sitten 2 kiekkoa, jotka ovat ainoastaan yli 10 nopeuksisia, on Otto Recoil ja Air Enforcer. Recoilista on tykännyt tosi paljon sen takia, että se käy pikkusen ylitte, pystyy antamaan potkua reilusti taakse silloin kun haetaan maksimeja, käy pikkusen yli ja kääntyy tosi pitkälle, tai feidi on tosi pitkä. Se ei ole semmonen niinku töksähtävä feidi, vaan enemmän eteenpäin menevä feidi. Ja siitä mä oon tykännyt Recoilissa. Ja jos nyt joku vertaa tätä tiettyihin dessuihin, niin voi sanoa, että tämä on jonkun runin dessun tyyppinen. En osaa sanoa mikä se on, mutta samantyyppistä lentorataa mitä on niin nähnyt, niin on siinä. Ja sitten Lucid Air Enforcer tulee testiin ensi kesälle. Katsotaan pysyykö pakissa. Ei ole ihan 100 varma, mutta ainakin tosi kevyellä vetäisulla niin melko pitkää siivoa meikäläisen käällekin sai heitettyä. Että Rovaniemellä pääsi testaamaan Ounashallissa tätä ja ei ollut lähellekään vielä täydet tehot, niin sai lentämään 90 metriä. Niin kesällä paremmissa olosuhteissa voi jopa 130-140 metriä minunkin lapasella lentää. Ja se on alkaa olla minun maksimit melko pitkälle. Enempää ei niin sanotusti tehoja ole takana. Ja tosiaan tästä kun nämä 2 viimeistä kiekkoa laitetaan päkiin takaisin, niin kaikki muut kiekot on maksimissaan nopeutta 10. Ja tätä olen tarkoituksella lähtenyt hakemaan takaa. Eli päkin sisältö on tarkoituksella ihan vähän sekalainen seurakunta. Siellä on pieniä päällekkäisyyksiä, sanotaan niin kuin kiekkojen lentoarvojen suhteen. Mutta ne kiekot toimii silti eri tavalla, se mitä on ehtinyt testata. Niin ei kannata täysin luottaa siihen, mitä kiekossa välttämättä sanotaan nopeudeksi, liidoksi, turniksi tai feidiksi. Ne on valmistajien itse merkittämiä, niin kannattaa aina se muistaa. Että ei muuta kuin kiekkoa testiin vain ja sitä kautta opettelee minkälainen kiekko on. Ja tosiaan tarkoituksella lähdin tekemään niin sanotusti hitaamman luokan päkin sisällön, koska ideana on se, että lähden korjaamaan omaa peliä, niin helpompi lähteä korjaamaan niitä hitaimmilla kiekoilla, kun ottaa sieltä se Speed 14 kiekko käteen ja lähteä väkipakolla painottamaan jotakin antsaa siihen ja sillä saadaan hirveitä pituuksia. Eli mieluummin keskitytään nyt jatkossa siihen, että heittää tarkemmin. Tulee säästämään varmaan melko monta heittoa eri kisoissa, mihin nyt pääsee tulevan kauan aikana, ainakin toivottavasti. Ja siitä se sitten lähtee. Sitten kun lapanen kehittyy, niin sitten voi hypätä enemmän tuonne 12-13 nopeuksiin, mutta siihen asti mennään pääsääntöisesti 10 tai alle. Ja monet aloittelevat, jos rupeaa miettimään päkin sisältöä, niin en lähtisi tästä 10 asti. Ihan 7-8 nopeuksinen kiekko riittää ihan täysin maksimissaan ja lähtee sillä rakentamaan päkiä. Sinnekin löytyy nykyisin esimerkiksi Latitudelta, Dynamic Diskiltä, Westsidelta löytyy melko kattava valikoima erilaisia kiekkoja, jotka lentää pikkusen eri tavalla. Niin ei tarvitse lähteä pommittamaan heti sinne nopeampaan kiekkoihin. Ei kannata tehdä sitä virhettä, minkä suurin osa aloittelevista heitteistä tekee. Itsekin siihen sorruin aikoinaan. Ensimmäinen kausi, niin päkeistä ei löytynyt oikeastaan muuta kuin 1 putteri ja 1 midari.
2 väylistä ja loput oli kaikki yli 10 nopeuksia kiekkoja. No senhän ties miten siinä käy. Niin sitä on sitten lähdetty korjaamaan pikkuhiljaa vuosien ajan. Kiekot on vaihtunut, merkit on vaihtunut. Ja ensimmäisen kerran lähdin rakentamaan oman päkin ihan ajatuksen kanssa. Omaan peliin on niin tullut mietittyä nyt nämä kiekot. Sekä vähän miettinyt, että minkälaisia ratoja voi löytyä, missä käy heittämässä. Niin päki oikeastaan soveltuu melkein minkälaiselle tahansa. On ylämäkiä, alamäkiä, tasaista mettäpilliä. Sitten jos löytyy golfkenttää, niin pystyy heittelemään siellä. Pystyy hakemaan rolleria, isompaa linjaa ja muuta. Eli jos itselle rakennatte päkiä, niin miettikää sitä omaa peliä. Miettikää ratoja, missä tuutte käymään heittämässä. Miettikää kuinka pitkälle heitätte, minkä tyyppisiä heittoja enemmän heitätte. Ja rakentakaa päki sitten sen mukaan, että en ole pro-heittäjä, enkä välttämättä ikinä tule olemaankaan. Eli alle 900 reitattu pelaaja. Mutta nyt niin kuin ensimmäistä kertaa lähdetään kehittämään tätä omaa peliä jopa välineiden kautta, oikeasti ajatuksen kanssa. Niin tässä voi olla monelle minun tasoiselle heittäjälle ihan hyvä setti kasassa. Että ei tarvi noita nopeampia kiekkoja. Nuo on tuolla enemmän matkassa vain tiettyjä tilanteita varten. Että jokaiselle kiekolle oikeastaan, mitä mulla päkissä on, niin löytyy käyttötarkoitus. Suurinta osaa en tule välttämättä heittämään hirveän montaa kertaa, mutta kaikille on ajatuksella mietitty oma käyttötarkoitus. Toki testit on vielä kesken. Osalle kiekosta osa voi tulla vaihtumaan, mutta sanotaan, että varmaan 90% päkistä kuitenkin pysyy tässä. Toivottavasti tästä nyt oli apua jollekulle, tai mitä useammalle sen parempi. Ja katsellaan kesällä päivitetty versio, jahka pääsee testaamaan näitä. Ja jos vielä loppukauden tuosta kesäkuun alusta eteenpäin selkeämpi kesäkuviot, niin pannaanpa niistäkin sitten videota eetteriin, mutta ei nyt tässä vaiheessa enempää, kun ollaan vielä helmikuun puolta väliä menossa, niin päästään tästä pikkuhiljaa kauan alkuun. Toivottavasti tästä nyt oli tosiaan apua. Minä kiitän ja ollaan kuulolla. Nähdään raalla.